Vitsi, näitä mä en pysty enää kuuntelemaan mitään. Laitaks mä 16? Laita Kirka. Okei. Tää on ihan kauheeta, mun tukka, mä en mihinkään! No kato mulle, että ei tällä voi mennä. Voiko sä laittaa mulle semmoset marjoriiletit? Jos sä laitat mun tukan sitten. Joo. Oo paikalla sitten. Mä sanoin sille Petelle, että jos kerran sovitaan, että 7 tullaan, niin silloin tullaan. Se tulee 9, se on tosi lapsellinen. Se oli ollut jossain pelissä. Mä haluan nähdä sitä enää ikinä. Tää on valmis nyt. Kato. Tää on niin ihana. Eiks ookin? Istu alas, niin mä teen sulle ne. Joo. Mä oon vähän kireenä, että musta tuntuu, että mulle tulee ne. Ei se mitään. Mä en muuten tänään näe mikä kakaran kanssa sit. Sehän nähdään. Tulee ihanaa. Niin on. Voi vittu muuten, et sitten kyllä lähde liftaan niiden Valkeakosken jätkien kyytiin niinku viimeksi. Tullaan samalla taksilla. Mä olin itse viimeksi Kari Tapion kanssa samassa pöydässä koko illan. Niin, mut se on mun serkku. Onko? No ei joo! Itse oisit halunnut olla siellä. Ajattelin, jos heräisi joku Richard Keren vierestä huomisaamulla. Et sä sellaista sais. Tom Cruisen kanssa saisit lähteä, jos saisit. Älä minnekään! Enää ei peruta, nyt lähetään. Siis se Jykä on ihan nuija tyyppi. Se on 4 kertaa soittanut mulle viime viikolla puhelin vastaan ja mä en kyllä enää... Tää on kauhea! Voi Italiassa se... Tää on kauhea! Puhun sen kanssa, en mä voi puhua. Tää on kauhea! Tuija! Tää on kauhea, niin! Tuija, missä se mun pikkulaukku? Siellä ylhäällä! Sä oot taas lainannut sitä. Mä oon lauta! Mä oon lauta! Apua! Mitä sä Kato nyt! Sä oot ihan sairas, kato näitä, nää on ihan hirveet, mä kärsin näistä, mä en ehkä mihinkään. Noista vois leikata puolet mun. No älä viitti nyt, hei, taksi on varmaan tullut, nyt kyllä lähetään. Sä vinata, mä laitan tän. No laita jotain, nyt Mä laitan tän, sä oot. Lähdätkö sä tanssiin? Lähdätkö sä? Anteeksi, saisinko luvan? Tuo äskeinen oli blues, nyt soi feelings. Emmekö tanssisi? Jaha. Ämmät, hei! Ämmät! Vetäskö meille vähän? Joo. Tää ois ollut muuten ihana ilta, mut toi jätkä pilas kaiken. Kaikkia me halutaan tietää tulevaisuutemme. Mulla on tässä kortit ja otetaan ensimmäinen soittaja. Haloo, Madame Satu. Tässä on Jussi Valkeakosken, terve. Mitä haluat tietää? Haluaisin tietää, että kannattaako lähteä autoilemaan tänään. No niin, katsotaan kumpi pakka. Oikein. Näin. Sano stop. Stop. Noin. Vai, tuli Kalle, ei kannata lähteä. Tiedätkö mikä tää on? Tiili. Eihän oo, kun se on energiakivi. Mä oon ladannut siihen niin paljon energiaa, että jos sä kosket, siihen tulee kuset housuun. Mä uskon enemmän kortteja. Älä, me ossuta tää energiakivet on nykyään niin. Kiitokset tytöille, hyvät katsojat. Seuraavan juttumme sankarit ovat juhlineet jokseenkin raskaasti koko tiistain ja perjantain välisen yön. Heikki ja Timo, olkaa hyvä. Mä syön ton miehen. Niin mäkin. Kevät ja kesä on tämmöstä ihonhoidon ja kauheiden näppylöiden aikaa. Jokaiselta tytöltä varmaan löytyy kaapissa tällaisia kurkkuja. Sä oot kaksivielinen. No niin. Tämä on tämmönen Iiris Björklundin keittämä kasvonaami, jossa käytetään kurkkua, lavakurkkua ja suolakurkkua. Tää kun toimii, tästä tulee kauheita näppäimistä ja leukaa. Tiedätkö sä sun näppäimistä, se on mun korvassa? Mä hiljaa. Kaikki mössätään vaan, mitä kaapista löytyy naamaa. Yteltä oli jäänyt sitten vähän tänne suolaa. Ihanaa, yten suolat naamalle. Annetaan haltua puoli tuntia ja katsotaan. Lisää suolaa. Hyvät naiset ja katsojat, kasvonaamio ei toiminut. Ei todellakaan. Mä teen kohta kuule luuvitasella sellaisen naamion sulle, että sitä ei korjaa kuin kirurgi. Kauheeta, mun piti pitää joku lehdistökatsaus. No mennään nyt nopeasti. Vokue 140, aivan ihana. Top Hair 120, aivan ihana. Jalluko, mitäs tää täällä tekee? Täällä on tietysti sun kuva. No ei varmaan, en mä ikinä tommosessa lehdissä ollut. Mä oon itse ollut. Niin, mut se oli lollo. No ei, mutta nyt pidetään me naiset lippu korkealla. Tässä oli vinkkejä ja kaikkea kivaa teille. Ihanaa. Kiitokset tytöille ja teille hyvät katsojat. Me tapaamme jälleen 2 viikon kuluttua ja silloin muuten viimeisen kerran tänä keväänä ainakin näin telkkarissa. Siihen asti näkemiin ja hyvää yötä. Nyt katsotaan, tämä on munat.